Minut on valjastettu nyt jonkinlaisiin ohjaimiin tässä. Vilkani puolesta joudun, sori vaan, vetämään tätä tämänhetkistä iltaa. Nyt lähdetään viemään ohjelmaa läpi. Heti sen jälkeen, kun joku hommaa tähän mun piippuun vähän kessuun, että saataisiin savuja ilmaan. Jari ottaa sen mustan veneen sieltä. Elikkä veneet on määrätty, keitetään veneisiin. Poika se lautallansa on kuin vesilintu. Ja hei, me laulamme vaan, se on kuin vesilintu. Pitkät saappaat jaloissaan ja Huomenta, Maija. Kaunis sää tänään. No huomenta. Oi, huomenta. Ensinnäkään, minä en oo kyllä Maija. Ja toisekseen, kohta ruppee ihan varmasti satamaan vettä. Mutta kuka se meillä on tänään lauttaemäntänä? Minä oon lauttaemäntänä, kun kutuitte minut tänne. Kutuitte minut tänne Hutjuvalle lautanlennon. Tämähän on hyvä lautta. Ai, mutta nyt minä muistan. Sinähän oot se Iita. Se muotovalio, jonka perusteella minä sinut tänne lautalle valitin. Eikä mennyt arviot kovin paljon pieleen tälläkään kertaa. Ensinnäkään, minähän en oo Iita. Iita jäi makkoamaan sinne aettaa. Herran pieksut, tietäisit miten kovaa kuorsoomaa se on. Voi hyvääne aika. Minä on pienestä pitäen ollut Sanna. Kannattais puhutella nyt Sannaksi. Kyllä mä niin ohiseksi. Oi, anteeksi. Minä oon vähän huono noitten nimien kanssa. Sanna. Kyllähän me toimeen tullaan, kun vähän tutustuttaa ei paremmin. Eikö vähän? Hyvä. Tulemme taas, kun on valtoimet vettä, kun on moitettu hankkia jää. Kun on lämpöiset tuulet vaan valloittaneet, kun on Suomessa taas kevään sää. Veli Veikkonen huolesi heitä, pölli pyöritä jälleen veneitä. Virran välkkyvän vetreitä teitä, ja nyt laulumme helkä
ja sun aikasi tolkua kaitaa. Poikapäiväkin kaivata taitaa, ja taas virralta kantautuu. Me tulemme taas sinä tyttöni hoidalle, virralla soin ja se soi ja se soi. Me tulemme taas kun viestiä toi, me tulemme taas. Katoha! Mehtäyhtiön kymppihän se sieltä tulee laukun kanssa. Se on pojilla tilipäivä tänään. Päivää! Tervetuloa lautalle! Ei, mutta sä ootkin tutun näköinen mies. Olitko sinä siellä Kuhmossa lauttakilpailussa mukana? Minä olin siellä tuomaroimassa mukana. Oo, kyllähän minä sielläkin olin. Nehän olikin kovat kisat. Ne Kainuun pojat onkin taitavia koskenlaskijoita tuki. Ne onkin ammattilaisia, mutta Joo. hyvä teillä on lautta. Tukevan tuntunen on. Ja keluveneet tuolla perässä. Kyllä nyt tällä kelpaa selkosia päästellä menemään. Jatkaa. Niin pisti. Joo. Meillä menee aika hyvin. Me sekoilemme näissä vuorosanoissa, mutta se kuuluu asiaan pelin tässä vaiheessa. No niin, jatka. Kato. Siellä sattuu monenlaista haaveita. Ja se sestominen, se ei olekaan joka miehen homma. Ei oo muuten. Harjoitella pitää ja välillä kastuu kamppeet ihan märään. Joo, ja siinä kastuu muutakin kuin kamppeet. Taitaa mennä ihan munaskuukkelia myöten. Käy vähän tähän pöydän ääreen, niin katsotaan näitä meidän uittoreittejä läpi. Se muuten sopii. Lähdetäänpäs tuolta liikkeelle Koivujärvestä. Siellä onkin pitkä matka tässä näitten tukkien kanssa. Se on pitkä matka ennen kuin ne on tuolla Kolimalla menossa. Meillä onkin siellä aivan uusi hinuri. Tuli nyt käyttöön Kolima 2. Kolima 1 jää nyt sivuun ja nyt me saadaan tehdä kunnon lauttoja sen perään. Kiva. Musiikin jättä. Kova on kun korvesta, likan kuppaa hikisinä souvissa paitahan kuppaa hilu veijaa. Tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Hilu veijaa, tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Ei jouda jätkällä sousi jo kaulaan, vaan se on heitetty kotimökin naulaan. Hilu veijaa, tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Hilu veijaa, tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Sauna on jätkäinen, mutta kuimaan vastojen läiske jo heikkoja voimaa. Hilu veijaa, tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Hilu veijaa, tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Muutama kulta heittää tukkuvan kämpän ja uupumus heittää. Hilu veijaa, tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Hilu veijaa, tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Pakkanen kairalla paukkaa ja ruskaa, kursaus täynnä on elämän tuskaa. Hilu veijaa, tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai.
Uudesta aloitettiin tukkien vierintä viikko sitten järvi. No niin. Uitto Liitonjokea pitkin Elämäjärveen, jossa lauttaus ja huomit ympäri ja keluvenneillä. Mitenkä se on se kahvi? Ottaisiko se 10 kuule kahvia nyt? Minä tuossa keitin ja mulla on kuule pullaatit siellä. Voi että, kyllä nyt meitä juhlitaan. Joo. Kyllä muuten onpas muuten hyvännäköisiä pullia. Minusta ne näyttää ihan voileiville. No siellä. Itse on kyllä aamulla leikonnut nuo juustoleivät. On muuten nätin näköisiä. Kyllähän kun kahvikelepa oli sen verran pitkä matka Kyllä me tuolta. keritään nämä uittoreitit vielä tässä käy. Mutta kahvit myö juua ekaksi. Sä oot sillä Elämäjärven suussa menossa niistä tukkiesta. Entäs sitten? No sitten kuule. Mitä? Kova tuuli haittasi tukkilauttojen uittoa parilla päivää. Joo, sitä ollaankin ilmojen armoilla. Lautat saattaa kovassa tuulessa hajota ja siitä se riesa syntyy. Se on sitten iso lisätyö. Parempi on viedä yön aikana. Silloin on tyyntä. Kyllä. Niin on lauta. Lautalla pienoja kahvina, aalalla keinuva, kun sinne tukkiin poikantiin, päivin ja illoinkin. On siellä 2 kaunista, Sanni ja Marleena, ja tukkiin pojat heille, laulalla kuulossaan. Ai Sannikka on ulkukka, kuin valkolunteen kukka. Ai Marleena, oot kullukka, ja syömmäni rauhan huikka. Kiitoksia kahvista. On piirretty tarsiin keksien, tyyneen ja tyttöjen. Vietupä tuulen tie, mut nimeää 2 kaunista. Sanni ja Marleena, ne säilyy ainaisesti poikien muistoissaan. Ai Sannikka, oot ulkukka, kuin valkorumpeen kukka. Ai Marleena, oot kullukka, ja syömäni rauhan huikka. Sitten pitääkin laskea nuo tilit. Tilikuoret ja tehdä niistä rätingit. Tässä onkin ensimmäisenä Kallen tili. Kalle on ollut ahkera mies. 28. päivänä on ollut ihan vuorotta töissä. Kalle on hyvä mies, siitä kannattaa huoli pitää täällä lautalla. Joo. Ja tukkihommissa. Sitten on Villen tili seuraavana. Ville on ollut vastuupuita laittamassa. Elämäiskoskeen. Se vanha ajatus on Elämäiskoskesta, se on Myllykoski. Sitä vanhat miehet aina puhuu. Nuoret puhuu Elämäiskoskesta, vanhat Myllykoskesta. Mutta Joo. koski kuin koski. Sitten on Lempin tili. Ai, Lempi on jäänytkin leskeksi. Minäpä lähetän sille oikein etäjäisviestin. Ties vaikka sais pullaa. Ei, mutta kyllä minä taidan käydä. Joo, minä vien ihan henkilökohtaisesti tuo Lempin tili ihan perille asti. Tiedän, vaikka saisin kortteeripaikankin vielä. Joko se on kohta ruoka-aika? Mitäs meillä on niinku tarjolla Se täällä? on, meillä on vellipäivä. Vellipäivä on meillä tänä päivänä, joo. Joo, meillä on velliä tänä päivänä. Minä vähän lämmitän tätä niin. Pitkä ruisleivän kanssa on. Elähättäile. Eikö mitään parempaa ole tarjolla kuin velliä täällä? Ei. No kyllähän siitä oli puhetta tuo, katoppa kun tämä Heinäjoen
Eiku Heinämäen. Heinämäisen isäntä ei kato ja se renki. Joo, ne lupas kato tuoda sen eksantiikkisen hirveen sillä tukkilautalla. Oliko se? Kuhan ne nyt ensin ampuu sen. Onko siinä mukana muuten se Hoikanmäen isäntä ja se renki? No Hoikanmäen piti sanoa. Se on se. Se renki, mikä se on se renki? Ymmärrän. Mutta mitä? Pari päivää otetaan, niin saadaan sitä hirviä. Mitä sulla täällä toisessa padassa? No se... Ei oo totta. Tukkilaisten housuja. No siinä oli yhdet semmoset... Ja tuolla on souvarimies ilman housuja. Seisoo rannalla. Katoppa, kun minä katsoin, että sillä on niin pihkaset housut. Se seisoi tönössä kuule niiden housujensa kanssa. Sain minä otettua siltä pois ja siellä ne on hautuvassa kuule. Kyllä niistä puhtaat tulloo. Elä minuun, nämä on puhtaat. Joo. Korkealla kunnalla on luminoin. Hirves paukkaa puukauttaa pokassa soi. Jätkä siellä päänsä vielä leivän saada voi. Mut huumadessaan tulee. Hei hoi, sä jätkän oma kultaa. Oi oi, sun hentesi on tultaan. Oi oi, jos sukutaan mä sultaan. Ai ai, se lumelieloi. Huhtikuussa virran suussa jätkä tekee näin. Puuthan uittaa, kivi uittaa aina eettäpäin. Lauantaina kääntää aina paidan luipäin. Puukylle käy viireelläin. Hei hoi, sä jätkän oma kultaa. Oi oi, sun hentesi on kultaa. Oi oi, jos sulta sama sultaan. Ai ai, se kumelieloi. Jätkän tyttö syömen syttö sorti päällä vaan. Syksyn tullen kai sulle kiilat ostetaan. Sitten näitä meidän näitä pikku tanssitaan. Ja kuorossa näin lauletaan. Oi oi, sä jätkän oma kultaa. Oi oi, sun lentosi on tultaa. Oi oi, jos sut on sana sultaan. Ai ai, se kumelieloi. Siellä on nyt purku käynnissä elämäjäsjoen suolla. Lauttaa tyhjennetään osissa. Ihan sen takia, että jos siellä tulisi sumaa siellä Elämäiskoskessa, niin sen pystyttäisiin vielä miesvoimiin purkamaan. Ettei tarvitse dynamiittia käyttää, vaikka joskus siihenkin on turvallista. Se on hyvä tapa toimia. Se on hyvä tapa toimia, joo. Jokainen iso tukki. Mutta joko siellä muuten vierretään se iso tukkila ja sieltä Elämäiskosken suulta. Joo, kyllä. Ne puut onkin Kymi-yhtiön puita. Sinne laaniin ajettiin koko talven ajan. 5 hevosen voimalla. Oli muuten hyvät kelit silloin talvella. Joo. Ja siellähän oli vesiastia, sitä tukkiraietta kuule jäävytettiin. Hyvin huilasivat tukit tulemaan laa. Kyllä siinä heppa pääsee vähän helpolla kuin umpihammessa vettä. Tuli muuten tieto Myllykoskelta, sillä on ruuhka. Mikkelään sinne sulkemaan avuksi, ettei tule puita lisää yläjuoksulta. Kalle ja Jaakko, hei siellä, sillalta. Kalle, nyt joutuin Paanasen-Matin kuorma-autolla. Ukkoja kyytiin ja sumaa purkamaan. Kangella vääntämällä, ei räjäytetä, ennen kuin minä tulen kahtomaan sinne. Viekää ne lankut muuten mukana sieltä Hiirinniemen sahalta Rauhanjoen uittoränniä varten. Tukki poika se lautallansa, houkuin vesilintu. Ja hei ja laulamme vaan,
kuin vesilintu. Pitkät saappaat jalassa ja remmihihnat pintus. Huuheen ja laulamme vaan ja remmihihnat pintus. Poika se lautallansa, se on iso herra. Huuheen ja laulamme vaan ja se on iso herra. Kello taskussa ja vitjat viisen kerran. Huuheen ja laulamme vaan ja vitjat viisen kerran. Huuheen ja laulamme vaan ja vitjat viisen kerran. Ne on laitettava nuo tukkilaisten kamppeet kuivumaan. Oi voi. No niin näkyy ole. Mutta onhan niistä puhtaita tullut. Kyllä niistä tuli puhtaita. Mutta on siinä kyllä pataakin saanut. Se on ihan piestä. Ihan on kyllä piestä. Joo, niillä on kato kiire alkaa olla näillä pyykilöillä, kun niillä on kiire tuonne voimajuomuun katselemaan, korpikuusen kyydeleitä ja sitten riiulle menevät. No sen kyllä minä uskon. Sinne menevät tässä, Joo. ne on nämä lähti. Meinasinpa minäkin sinne Lempin luokse mukaan tiestä vaikka kipasen tuon tilipussin kanssa. Jaa, Lempin luo. Lempi, joo, se kuule riiettiin nuorena. Se Lempi oli kyllä sokkela, kyllä sitä piti ihan letistä vettä, että sen sai ihan muilta kolleita omaksi. Kyllä pitäisi nyt saada vaihteeksi tota kalloa. Miten se oikein oli? Oliko se Jussi, missä se oli? Pitäisi saada ahvenia pattaa. Missä se oli? No. Eläpä huoli. Hei, rahtaripoika! Missä se rahtaripoika on? Haippa Kalakalle sumpusta saanita, siellä on aina kallo. Ei muuta kuin tytöt ja pojat nyt onkimaan. Missä se Jussikin? Ei se kyllä kuule mitään. Tässä. Ensimmäinen lautta onkin tullut Saaninjoki sulle valmiiksi. Sen siirto alkaa. Ja myöhemmin kansanedustaja Uuno Raatikainen kertoo seuraavan uitukokemuksen Pihtiputaan Saanijärveltä vuonna 1985 julkaistussa muistelmavihkosessa. Keväällä 1915, kun puro ja järvenuitot alkoivat, sai isäkin 10 yhtiöltä tukkien vierto- ja uittourakan. Tuki oli talvella ajettu lähelle Saanijärven rantaa kortteisyki varten, josta ne vieritettiin jokeen ja uitettiin saaniin. Siellä ne lautattiin ja rakennettiin ponttuulautta Saanikoskelle kuljettamista varten. Kun järvimatkaa oli vain 5-6 kilometriä, rakennettiin ponttuu miesvoimin kulkevaksi. Hevosten käyttö katsottiin aiheettomaksi ja kalliiksi. Kun lautan kuljetuksen piti alkaa, oli työmiehiä vain 3 aikuista ja 4 13-15 vuoden ikäistä poikaa. Aikuisia miehiä oli Julius Raatikainen, Juho Hakunen, Matti Pasanen. Isälläni Juliuksella oli mukana 2 vanhinta poikansa, minä ja Jussi, sekä Matti Pasasella poikansa Kalle ja Matti. Lautan kuljetukseen yritettiin saada pienestä Rönnynkylästä lisää miehiä, mutta kun lähtöpäivä oli sunnuntai ja naapurikylässä oli tanssi, eivät miehet lähteneet töihin, vaan menivät tansseihin. Niin lähdettiin lauttaa viemään 3 miehen ja 4 pojan voimin. Alku sujui lupaavasti, järvi oli tyyni ja ilma kaunis. Mutta vähin erin alkoi tuulla ja sataa vettä ja lumiräntää. Päästyämme Saaninjärven puoleen väliin, sade ja tuuli muuttuivat raivoisaksi myrskyksi. Sitä ennen onnistuimme kuitenkin potkemaan 200-300 metriä pitkän varvin ja ankkurin järveen, mutta se ei paljoa auttanut.
koska vastatuuli oli niin ankara, ettemme vähäisellä työvoimallamme päässeet tuumaakaan eteenpäin. Jäimme 3 vuorokaudeksi keskelle Saanijärveä. Ne vuorokaudet olivat nuoruuteni raskaimpia, joten ne ovat vieläkin hyvin muistissani. Koko ajan tuuli ja satoi räntää. Kaikki vaatteemme ja jalkineemme olivat läpimärät, ja jokainen meistä tärisi ja paleili. Joskus yritimme lämmittää vettä juotavaksi, mutta se ei onnistunut. Korkeat vaahtopäiset aallot löivät ponttuulle ja sammuttivat tulen heti, kun se oli saatu syttymään. Joskus vedimme veneen ponttuulle ja käänsimme sen alaspäin, että sen alla olisi ollut lämpimämpi. Mutta sekään konsti ei auttanut. Tuuli heitti veneen järveen tai kaatoi sen ponttuulle. 3 vuorokauteen emme myöskään voineet nukkua, ja kun ruokaa oli varattu vain runsaaksi vuorokaudeksi, loppui sekin kesken. Niinpä vilu, väsymys ja nälkä rasittivat koko työporukkaa. Löytänäläinen työnjohtajamme August Westerinen oli tullut 9 päiväksi Oriniemen torppaan seuraamaan taisteluamme luonnonvoimia vastaan, mutta eipä ollut hänelläkään rohkeutta tuoda ruokaa ja lämpimiä vaatteita työmiehilleen. Oli liian pelottavaa lähteä pienellä veneellä vesille. Kun myrsky oli kestänyt lähes 3 vuorokautta, rivesi lautan ankkuri ja ponttu alkoi ajautua nopeasti taaksepäin. Silloin päätettiin jättää lautta tuulen vietäväksi ja lähteä veneillä purjetuuleen soutaen. Ensin suunniteltiin tarkoin, mitä tehdä, jos aallot syöksyvät veneisiin. Onneksi pääsimme myrskyävältä järveltä hukkumatta rantaan. Kun saunomisen jälkeen oli nukuttu runsas vuorokausi, alettiin katsella, miten lautalle oli käynyt. Lautta oli särkynyt ja kaikki tukit olivat hujan hajan Saanijärven pohjoisrannalla laajalla alueella, mutta ponttu oli ehjänä. Kun myrsky oli jo lakannut, palkattiin lisää miehiä tukkien keruuseen ja uudestaan lauttaamiseen. 3 päivän työn jälkeen lähdettiin taas kulkemaan Saaninkoskelle, ja nyt matka onnistui hyvin. Koliman, Saanin ja Heinäjokia myöten laskevan Saanijärvi on 5-6 kilometriä pitkä ja runsaat 4 kilometriä leveä. Tuntuu uskomattomalta, että toukokuussa olisi tällaisella järvellä voinut vallita niin kova myrsky yhtäjaksoisesti lähes 3 vuorokauden ajan. Viimein myrskyt meni ohi ja päästiin lauttaa siirtämään Saanilla kohti Ruukijoki-suuntaan. Hyvin kuitenkin uitto näkyy sujuvan vastoinkäymistä huolimatta. Huomenna ensimmäiset tukit uivatkin tästä ohi kohti Kolimaa. Jaa, ja lautta puomitkin näyttää jo olevan paikalla. Kolimalla lauttaaminen voidaankin alkaa. Tehdäänkin iso tukkilautta Kolima 2 perään. Katsotaan meneekö yön aikana Kolimajärven yli Kärnään. Tyyntä on luonnut. Meillä on vielä paljon uitettavaa. Sitä riittää Äänekoski Oyn, Pohjanpuun, Ahlströmin, Tampellan ja Ensonpuun. Uitetaan tätä reittiä tästä ohitse. Suuremmat puumäärät tulevat Muurasjärven, Karankajoen ja Alvajärven suunnalla. Meillä onkin iso urakka eessä. Eiköhän muuten lähetä. Joka uilumaan, kun me
on sentään paikallaan, koskessa hoiva on. Joudanpa jouten kuulemaan, lämmössä auringon. Niin hiljaa, niin hiljaa, elämä illan toi. Viimeinen mies jää paikalleen, niinpä on käynyt mun. Hiljaa uinton kauniseen, suvanto rauhoituu. Kun hiljaa, niin hiljaa, ainakin kantele soi. Kiitos kaikille. Thank you.